meidän puolesta nyt sanotaan moikku. Oikein hyvää päivänjatkoa. Heippa! Tässä on Tuuri, hänen isänsä, äitinsä ja pikkusiskonsa Pommo. Tuurin perhe rakastaa leikkimistä ja hauskaa on joka päivä. Herämies! Tuuri! Tohtori Tuuri! No nyt alkaa hauska leikki. Vallan! Onpa sinulla hienot viikset. Tuuri, Areenassa ja Pikkukakkosessa. Meikäläinen on tähän mennessä täällä Kamchatkalla